No se on Nurtsi tässä, moi! Tänään oli ystävänpäivä ja mä tulin sen kunniaksi tyttöystävän luokse Etelä-Savoon. Tänään niillä oli vanhojen tanssien kenraaliharjoitukset ja mä olin katsomassa niitä ja siellä oli kivaa. Eksyin matkalla vähän sen, mutta sitten mut pelastettiin. Sitten me käytiin porukalla Hesburgerissa syömässä. Sen jälkeen menimme katsomaan hiirielokuvaa. Ja harjoittelin valssaamaan huomista varten. Sanoit, että sulla oli villit visiot tästä videosta. Mulla oli villit visiot tästä videosta, mutta sit mä epäonnistuin, kun en mä pystynyt kuvaamaan tuolla ulkona. Mutta kuvasin kissaa. Ei. Ei.